Olisiko taas piippiä? Oi, puolikorkea. Hyvä! Hyvä! On hyvän näköinen. On hyvän näköinen. Tää on pitkä vaan. Hyvän näköinen lyönti kyllä. Niin oli joo. Jyrillä kulma peniikat päällä, niin tekee hyvää vielä hakea noita palloja juoksemalla. Vetreytyy hyvin. Oppiikohan olemaan. Niinpä. Seuraa samalla lyönti, niin ei varmaan hae yhtäkään palloa. Ja sillä on penikoiden lisäksi vielä persekin kipiä vissiin vieläkin sitä kai siitä juoksee. No varmasti joo. Tai ainakin eikö se just vielä jättänyt jotain peliä väliin sen takia, että silloin jo. Ne oli joku juoksu, haaste, mutta siis joku sellainen, että ne oli käynyt juoksu. 100 kilsan juoksu vaan mikä se on. Niin, joku tällainen. Se oli vissiin vähän lähtenyt kramppaan. Nää on harmillisia. 2! Häiritsevä huuto, vapaa taival. Jep, ei saa huudella katsomasta. Joo, niin. Ei huoltajaksi ne voit huutaa. Vähän on. Kenen huoltaja? Sinun. Henkistä hyvinvointia niin ääniintua. Kovasti yritän tässä voitella kuntoon. Mitäs Jarno, eikö se ollut sormi? Eiku ranne? Ranne. Juu. Mitäs se voi? Sormi on ihan ok. Hyvä Eero! Puolitoista kuukautta joutuu ottaa vielä läpi. Sitten varmaan voisi ruveta pikkuhiljaa rasittaa sitä. Joo. Sehän on sun heittuuks, joo. Taas saa Tiedä sitten kykyä ja rasituksella. Riittävää. Kätenä joo, heittokäsi, mutta tietysti just siihenkin saattaa tulla pieniä ranteelle nikkahduksia. Jos on räpyläkäsi, että en tiedä onko se jopa parempi, että se on heittokäsi. En tiedä, kyllä esimerkiksi päästä piiskaa liikkuu. Niin tulee joku se vähän vielä kankeet sen, niin on niin hyvin taipua. Niin. Ja se on kyllä paha siinä. Ja noi kaikki lyönnin tärähdykset on tommotta, että ne tekee vielä kyllä sen verran pahaa. No joo, lyönti. Varsinkin jos se osuu ihan just niin keskikeppiin. Vähän tärähtää. Oi herkä se. Ei jos kyllä olla lähellä jo. Joo. Mä en usko, että täällä kukaan feikkaa noita lähtöjä. Eikä mukaan ole laita. Nää on harmillisia. Ei vissiin sitten. Mikähän on tilanne? Oisko 4-2? Hyvä vähän jou. Niin ei tässä varmaan enää. Niin mä ajattelin, että eihän ole tullut tässä välissä noin mitään. Eikö ne ole 2 paloa jo? Taitaa olla jo. Taas sati. Nyt Henkka tappaa talonsa ja puutarhansa. Oi. Ei haittaa mitään. Sai pysäytettyä. Lämmi huurata vähimmäisen. Turvataanko juoksua? Eero! Ei näköjään. Ei näköjään. Ehkä. Näköjään on. Se oli aikaisemminkin toi. Mä kun näen. Laita. Leve. Hienoa!
Sitten oikein kerätä voimia siitä huutaa. Piip, piip. Hienoa! Vai kuuletko huutaa? Ja kolmanteen vuoropariin. Paljon näissä oli peliä? 50 minuuttia. Aha. Vai? Eikö se ollut? Eikö tää tasalta alkanut? Tasalta alkoi ja mun mielestä 10 vai ollut pitäisi loppuun, mutta 40. Paljon tilanne, katsojat kyselee. Kiitos. Eikö me oltu sit ihan oikeesti? Me oltiin jo. Eikö se mitä rikua? Se on... Ei omissa häissä, vaan jossain häissä. Eikä ne muut omat häät tai hautajaisvilpat syyksi. Ei, mutta siis omat häät voi siirtää. Niin, sekin. Mutta omia hautajaisia ei voi. Välttämättä ei voi. Voi yrittää kyllä, mutta... Nyt joku muu voi siirtää hautajaisia. Kyllä. Ainakin aikaista. Ja Etene ja Jokerella lähdettiin nyt. Onko luvattu yrittää kolmannella? Oli. Hienoa! Hyvin oli lukkarilla. Ei ottaa tietysti johon. Vaan paskan sellainen. Kaskuja sana käsikään. Sillähän päästään. Nyt viedään kovalla. On hyvän näköinen, On jos hyvä, ei ehdi on kokeilla. ehdi. Pari nappua matalampi, niin olisi ollut aika. Sitten on nyt kierre. Siis, ja miesten rajoilla olisi ollut ihan hyvä yritys kyllä. Mulla kukaan hämää toi naisten rajoilla, niin saa kyllä. Hienoa! Nopeudella ostettiin nyt kakostilanne. Siitä olisi taas paikka puhkasta. Kyllä. Taas yksi kunnen. Se samaa paikkaa yritetään. Ja nyt mikä teidän on mukaan? Koska mä tulen kohdalla naapuriin. Niin, Estonen. Mä varon nyt menosta tästä mä teen. Niin menettekö te sinne se veli? Ei, Mikko asuu sinne. Eikö se oli Mikko? Aivan. Näin. Onko yli? Ei. Onko lähelläkään tuota? Se on vähän enemmän. Pari kerrostelua aina. Siis kummasta päin katsottu? Keskustalta vai täältä päin? Keskustasta. Siellä mistä me mennään.
meistä eteenpäin itse asiassa ihan hirveästi saa käyttää. Yksi viimeinen lyönti. Ei mun varmaan tämän pelin jälkeen No niin, kyllä mä sanon suuntaisesti. Ihanaa. Jippii. Toivottavasti pari viikon tulomaan. Ei ainakaan vettä. Eikä muuta mitään varmaan, että mä tiedän. Me voidaan mennä Petsamon kautta. Haunusta Petsamo. Joo. Jerena meinasi mennä vähän tunteisiin, mutta tulin tierillä tänne. Tai mä tulin tierillä ja Jere tuli voilla ja tultiin tuolta niin Petsamon kautta. Sitten mä ajattelin, että mennään oltais voitu vaan suoraan tulla sentterille asti, mutta mä ajattelin, että tullaan tuosta Vesitorin kentälle. Tai sitä ohitte. Katsotaan, että onko siellä pelejä. Ja lähdettiin tuleen siitä, kun vettä on. Se on tietysti kaatamalla ja sitten Jere meni joku puun alle tuohon silleen, että se on niinku vettä suojassa siinä. Ja sitten mä ajattelin, ei kun jatketaan nyt, me ollaan ihan kohta perillä. Ja jatkoin matkaamaan. Tulin tuohon tunnelille asti ja rupesin ihmettelemään, että kaveria ei näy missään. Ja kysyn, että soitan silleen, että missä sä oot. Joo, ei voi toimia enää, että ei se koko toi alue tossa on sellaista, että voi ei toimia. Se ei Jami tullut mieleen kertoa sellaista asiaa, että voi ei pyöri täällä. Ei, eikä se siis liikkunut enää niinku takaisin kappaan, että se piti työntää sitä. 100-200 metriä taaksepäin. Mutta eikö sitten pitäisi kuitenkin hiljaa liikkua eteenpäin? No niin, minäkin luulin. Ei. Meidänkin pitää alkaa psyykkaa vastustaa tuolta. Itse jatkoi. Hyvä Antti! Hienoa! Itse jatkoin iloisesti tuohon tunnelille asti. Ja sitten rupesin ihmettelemään, että tosta ei näy ihan missään. Sitten lyö Muuten kovin hirveän kaukana, että lähtee rautatieasemalle kotiin. tulostaulujen kauhu Aho. Hyvä Kaari! Se on taas se sama paikka auki. Niin on. Vitsi kun sais vielä vähän nurkempaa. Jep. Hyvä näköinen yritys, kun just ei kaikkien läpi menisi. Hyvä suunta, Eero! Hyvä on. Hyvä kun melkein pesäällä, kun vihelletään. Mitä? Mitä? Vape vaan pelkästään. Sinne saat siirtyä. Ei! Miksi? Tää on hyvä. Tää rikostaa sen. Sellaisen siitä. Piti käydä hakea kertakäyttöinen, mutta Siinä nyt ei mitään järkeä. sitten on sitä hylmätetty. No niin. No se meni oikein. Sieltähän löytyy tilaa. Hieno lyönti. Niin meillä on vielä superkotettu ja Jokeri Toniikin käyttämättä. Tästä nyt saadaan leivottua. Sulla on niinku enää se ollenkaan vai muuta? Käytätkö vaan sitä vai? Joo, nyt mä oon käyttänyt vaan pelkästään tota. Kyllä mulla vielä hiljaa töitä, että mä jakson niitä pusseja ja ostaa kanssa. No mutta on se sitten toisaalta ihan kun ei se... On se niinku huomattavasti parempi vaikka kuin Liverpool. Joo, Taas silleen... nyt joku se oikein korvannut sit kuivaskään. Sitten ei peitäkseni. Hyvän näköinen on! Hienoa! Sitten Toni kenttää tyhjäksi! Hirveä leikkuri ykkösraja. Kyllä. Nyt meni hommat vaikeeksi. Ja sitten pitää juosta. Eikö se ole viimeinen jo? Se on viisi. Sittenhän saat Anna palaa! ykköseltä kärkyn niin ristus on.
Ykköstä ne kärky niin saatana syliin. Kulmaa, niin mä ajattelin, että mä olisin kulmaa. On muuta, Se olisi hienoa kyllä, kun joku sentin verran on se tosta niin viivan ulkopuolella ja sitten menisi aivan läpi. Ei paljastunut. Se on kyllä mukava, se vierit on aika pitkälle. Se on oikein mitään, mikä se pysäyttää. Joo, tuossa pulskeessa on oikeesti pyörii aika hyvin. Jep. Niin kovaksi tampaa. Tuonne ei edes mene niin pitkälle mun mielestä mitä tuonne. Jos tonne saat menemään läpi ja pahimmillaan se voi tosiaan mennä tonne tunneliin, tossa ylämäki ja nurmikko. Kyllä se on niin jyrkkä vielä. Nurmikko ja ylämäki, niin se pysäyttää aika nopeasti. Siis Joo, varsinkin naisten pallo sillä, että miesten palloa sinne saa voimalla juntattua. Ei välttämättä me, mutta jotkut. niin, siis mä ajattelin, en tunnistanut itseäni tuosta, mutta siis joo, joku voi saada. Kyllä, muuan ruuska voi saada sen, mutta ei minä. Joskus. Eikö sä oot kaupattanut ruuskaa? Onkaan ite Tesomaa. Tesoman ruuska. Joskus mä olin Helsingissä katsomassa, kun oli toi Manse TP vasta Hyvinkään kanssa. Niin siellä tuli jotenkin... Niin. Siellä tuli jotenkin huutelua toi niinku Hyvinkään ja Mansen puolella, että Hyvinkäällä on ostujoukkue ja sitten Hyvinkäällä. No mitenkäs tuo ruuska, että onko se ihan syntiä Tamperainen? Sitten joku huutaa, on! Itä Tesomalta, hyvä ruuskaa! Hyvä ero! Tää on se kyllä eilinenkin taas, kun olin katsoa sitä peliä. Nyt! Vielä vaan! Piippi! Sitten vielä kun se voisi olla myös, tai kun se on myös hyvä lukkari, niin sitten että sit kun nyt on vastustaja semmoista, että se pelailee niin. Onko se kuolemassa? Ei pelaile enää. Niin voi olla aika... Ja sieltä pelaamaan niin! Lukkarin tonttia vielä muutakin kuin vaan, että on kova lyömään. Mutta kyllä toi siis... Se lyönti jälkeen on kyllä aika selvää. Kova siinä mitä... Se on vissiin vähän se siirti sinne Manseen, että se varmaan, en mä tiedä, oliko se jännityksestä vai mistä se ei aivan lähtenyt silloin, mutta... Joo, se eka kausi oli aika nyrkkeessä. Mutta nyt kun se on varmaan päässyt sinuiksi kaiken kanssa. Joo, ei, on kyllä niinku... Kyllä se oli eilenkin, siis se oli niinku selvä sellainen, niinku, että aina sille haettiin se pala. Niin, ja miettikää vittu, mikä on on 20. Niin. Yksi. Niin, siis se just, että näyttää paljon vanhemmalta, mutta siis se on niin helkkarin nuori kaveri ja muuta ja sitten miettii, että osaa kuitenkin lukkaroida, tollanen lyöjä. Sitten kun se pääsee vielä lukkarin tontille jossain kohtaa, niin siinä on kyllä pitkäksi aikaa aika hiton kova lukkari. Mitä se on joku 22, kun tuntuu, että Niin se on pelannut iäisyydessä silloin. Niin, siinä on ja se on 20. Joo. Silloin kun se aloitti sitä Wien-pelissä 15-vuotiaana, niin eikö se siitä lähtien ollut 100 joka kausi? Niin miettikää, kun se on 25, niin sitä voi sanoa jo konkariksi. Ja sitten miettii, oikeasti kaveri on vielä niin nuori, vaikka se jos ei vaikuttaa niin justiin, niin että se on ollut paljon pidempään tossa, mutta jos se on aloittanut niin nuorena, niin sehän näin. Oli vähän kiire. Oliko merkki sakkaus? Nyt on menolla eteen. Kuinka monta metriä lyhyempi on naisten kenttä? Onko se jopa 20 metriä lyhyempi? Siis Se on tosi paljon lyhyempi. Voi olla kyllä 20. Se näyttää, kun tästä kun katsoo niin se on aika... Joo. Se on aika paljon. Joo, ei toi leveys se on niin paha, että kuinka paljon se on lyhyempi. Kuinkahan moni joku ruuskan lyönti pysyisi naisten kentässä? No vaara se voisi pysyä. Ihan sama sinne on. Eikö se ole kiinni? Hieno! Siinä.
nähdään lehdistötilaisuudessa. Joo, ei mitään. Pay per view. Tuo on Rio.